saa selvää, että mitä itse yöllä kirjoitan. Et ole ajatellut jotain muuta. Kun kirjoittanut ja jäänyt sitten kirjoittanut, ettei ole kirjoittanutkaan niitä tussilla, kun on tussi, ettei osannut kirjoittaa niin nopeasti kaikkea muistiytäsi. Toi on toi viiva, mä kirjoitin viiva silloin noita sanoja, viiva, koodi, vaate, huone, tanko, putki, eli koodi, niitä on tommonen kassakaapin joku lukko, koodi ja sitten lokero, postipaketti, kun haetaan, niin ne antaa lokerokoodin kännykkään, matkahuolto tai niitä nettikauppoja. Niitä lokerosta kaupasta hakee niitä paketteja. Ruokakaupasta niin on lokerokoodeja. Lokerokoodi siis tämmönen postilokero. Haippa postipaketti, niin saat ilmoituksen matkapuhelimeen ja tekstiviesti. Postipalvelut kännykässä, postipaketti tulee lokero. Vaate. Brekki eli vaate. Miten se nyt sanotaan, vaatette, niin henkarivaatesi, pustin huone, no makuuhuone, pari vuoden, jenkkisänkö. Eli mä kirjoitin muistiinpanoa tommosen kuin viiva, koodi, vaate, huone, tanko, putki, tanko, no suihku. Sähköravissi lämmitetään. Kahvinkeitin mulla on tosta Prismastakin.
aika hyvin.